Vai que ir. Vähän lähtenyt vetämään sillä tavalla. Että... Mutta sekin tuli mun mielestä niinku vähän tauon aikana. Että... Pitää jotenkin... vähän sulaa. Kyllä joo. Sitä ei niinku tajua oikein. Että... Siihen voisi jo niinku luottaa enemmänkin ja antaa mennä kauempaa sun muuta. Niin... tai joku, millä mä välin niinku pidän siitä. Kömpelö. Joo.